Minkä takia diplomi-insinööri ei syö koskaan suolakurkkuja? No. Koska pää ei mahdu kurkkupurkkiin ja se ei osaa tehdä mitään käsillään. Se oli aika huono. Se oli aika huono. Vähän annot periksi. No, mä lähden nyt ehkä teeman mukaisesti. Tää insinööri vitsi varsinaista, mutta kokeillaan viimeiseksi seisomaan tappeluringissä. Voittaja. Myllyn paras. Mitä eroa vessapaperilla ja insinöörillä? Klassikko. Vessapaperi on kaksinkertainen, insinööri on yksinkertainen. Mistä sä arvasit sen jälkimmäisen? Badu. Tiedätkö, miksi sanotaan bodaa vaan insinööri? Ei. Habaneroksi. No, tää on aika helppo. Mitä ero on kamelilla ja insinöörillä? Jompikumpi pystyy olla juomatta viikon. Kumpi? Kameli. Tiedätkö, millaista kalastusta tietoliikenneinsinööri harrastaa? En oo kuullut. Verkkokalastusta. Mitä insinööri tekee, kun huoneesta palaa lamppu? Tilaa asentaja. Se ei tee mitään, kun se ei pelkää pimeätä. Se oli uusi. Tiedätkö, minkä hellittelynimen insinööri on antanut Toyota Priukselle? Tesla. Se uppasi.